se on jotenkin meissä niin syvällä niin kuin sisäänkirjattuna sellainen äärimmäinen herkkyys ottaa vastaan, sellainen hyväksyvä kosketus. Kun kosketuksen hallitsee työvälineenä, niin se ei vaadi yhtään sen enempää aikaa kuin sellainen ihan rutiinimaiseksi ymmärretty päivittäinen työ, koska se voidaan nivoa osaksi työtehtäviä. Kosketus asiakastyön ydintaitona. Koulutus on suunnattu kaikille sellaisille asiakastyöntekijöille, jotka käyttää tavalla tai toisella kosketusta työtaitonaan ja työvälineenään ihan arkisessa työssään. Sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset, kasvatusalan ammattilaiset, kauneuden ja liikunta-alan ammattilaiset, seurakuntatyöntekijät ja miksei myös omaishoitajat, niin ovat kaikki tervetulleita tälle kurssille. Että siellä annetaan ihan yleistä tietoutta kosketuksen merkityksistä ja mahdollisuuksista erilaisissa töissä ja otetaan paljon käytännön esimerkkejä ja harjoituksia myös mukaan.